meikäläisen me tällä kerran koota ja tänään me kuvataan kun mä hyppään tosta hyppyristä. Niin. Joo siis tossa mulla on kuvausapulainen tosiaan. Joo, kuvausapulainen on tossa mulla. Niin, mä lähden hyppäämään nyt. On. Tunti myöhemmin. Hyvää KT! Hyvä KT taas kerran. No aika hyvä, mutta ei... Oh my God. No se oli aika hyvä kyllä, kieltämättä. Joo, mä itekin hämmästyin. Kieltämättä aika hyvä. Niin kuin mullakin on aika hyvä. Joo. Monta kyllä aivan sairaan korkea. Moi, eiköhän tää ollut tässä.